Okei, Pekka, me pistetään tämä paperi viestiin. Joo. Hyvä niin. Hyvää viikonloppua. Kiitos tänne. Yeah.
tämmönen vauva. Hieno Elsi.
Yeah.
En jos saa vaan sun suot. Ho, se ei. Tässä on! Hyvä. Hyvä Annika! Thank you.
pallo. Oi, oi, hieno! Hyvä etsy! Hyvä Julle! Laske! Tämä on maali!
sitten menon. Oh,
Hyvä Maija! Yeah.
Hieno! Peliaikaa.
Mitä kipuu teemme? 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 Mitä kip